Ellu Rei, tervetuloa taas jakson pariin. Joo, mehän jäätiin siihen, että ruokailu olisi seuraavana. Voitais ihan ensin käydä tarpeet tekemässä, eli leikojen pesu ja kärpän pyllistys pois. Sinänsä hyötyy ennäköjään ollut, ellei tästä sitten tuu. Nonne. Kello on siis 20.11 UK. Ja mitäs meillä niinku on? Toi käytiin tekemässä. Meillä on oppitunti armeijan strategia luvassa tänään. Selvä. No, käydään jäpittää. Kymmenen minuutti! Ei jäpittää. Hetkinen, miksi tää on tullut tähän ylös? Tai siis suoraan tähän naamaan eteen tää jäpitys. Eikö tää ennen ollut tuolla oikeassa yläkulmassa? No niin! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Kiitos. Neljonoon! Järjestä! Ja skipata. Tulevaisuudessa sinun täytyy itse muistaa, missä kauemmatkin paikat sijaitsevat. Aha. Tää on ilmeisesti vähän muuttunut. Oletan. Neljonoon! Järjestä! Tähän on tullut näkö joku päivitys. En itseasiassa katsonut tuota muutoskirjaa tai... Tuota. Tuotantokyvylle siirtymiseen aikaan! 15 minuuttia! Varustus! Oppituntivarustus. Vielä kun muistas, että... Miten se nyt meni? Oppituntivarustus. No, muistin mä. Ihme. 10 minuutti! Ja pitää. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Ieltä pois, minä ensin. Koska minä ensin ideologia toimii. Miks se niin, että oli tästä sisään? Joo, mä haluan tulla taakse. Puolustusvoimain tärkein tehtävä on puolustaa Suomea. Suomen turvallisuus- ja puolustuspolitiikan tärkeimmät tavoitteet ovat ylimmän hallintovallan määrittelemät ja... Kuulevatko korvani sahauksen ääniä? Alokaste, vastatkaapa seuraavaan kysymykseen. Kuinka paljon maksoi yksi heittokuutio kuivia klapeja ennen talvisotaa? Jaa. Varmaan 80 markkaa. Vaikka tarkkaa tietoa minulla ei olekaan, tämä lienee lähinnä oikeaa vastausta. Jatketaan. Mitä meidän tulee seuraa? Herätyys! Mitä? Millä taajuudella on herätyys! Helvetti. Herätyys! Oli ihan hauska. Millä tavalla radio vanaja soi? Viitataanko tässä nyt kummeleihin? Ei mitään ajo. 93? Väärin meni! Ensi kerralla alokas kuuntelee tarkemmin! Selvä. Jatketaan seuraavaan skenaarioon. Itseisesti... Mitä? ...matko korvani sahauksen ääniä? Kuinka paljon maksoi Vaikka tarkkaat ja jatketaan. Mitä tää? Ei! Mitä? Kuulevatko korvani sahauksen ääniä? Ei. Alokaste, kuinka paljon maksu... Vaikka tarkkaat ja jatketaan. Voimme kuvitella, että itsenäisyytemme on kuin maali, jota varjelemme. Meidän tehtävänämme puolustusvoimissa on turvata maalivahdin selusta silloinkin, kun verkko on jo heilunut. Silloin haetaan vastustajalta kalastusta. Ei, nyt sinä torkkuja siellä. Kerropas vastaus tähän. Herätys! Lapin suurin vaara on... Poron kusema. Kato, oisko? No ne kyllä ovat aivan jotain muuta kuin joulupukin kilttejä apulaisia. Tästä olen aivan samaa mieltä. Kappas kumma, sehän meni kerrasta maaliin. Ihan vaan randomisti heittää poron kusema. Jatketaan! Luvat pois ja kiitetään heitä rehtistä... Vaikeusta se on helpot, no onpa! Millä taajuudella radio vanaja soi? Herätys! Ei ollut 93, niin josko se sitten 96.4? Kyllä, mutta ainoastaan Orivedellä. Mutta siellä nyt ei radiota kuuntele kukaan. Jatketaan seuraavaan skenaarioon.
kuntoamme toisiamme, voi toimintaympäristömme kehittyä, kasvaa ja kukoistaa kuin kukkaset kedolla. Me saamme mahdollisuuden elää, lisääntyä ja levittää siitepölyämme ympäriinsä kauniita järvimaisemia ja vettäitä niittyjä. Puolustusvoimain tärkein tehtävä on puolustaa Suomea. Suomen turvallisuus- ja puolustuspolitiikan tärkeimmät tavoitteet ovat ylimmän hallintovallan määrittelemät, ja niitä meidän tulee seuraamaan itseisarvollisesti nyt ja aina. Suomen alueita ei kuitenkaan saa tulla kuka tahansa koskemaan, sillä niilläkin on oikeus olla koskemattomia. Aivan kuten meillä jokaisella on oikeus kehopositiivisuuteen sekä valintoihimme siitä, mitä syömme. Jos tätä uhataan, voimme nostaa siitä äläkän ja vaatia rahojamme takaisin kuluttajaviranomaisilta. Kun verottaja tulee pyytämään kuittia mökille ostetusta mölkkypelistä, jonka olet pistänyt verotuksessa toimistotuotteiden joukkoon, on tärkeää, että muistatte pitää kaikki kuitit tallella ainakin 5 vuotta siitä hetkestä, kun olette ostoksenne tehneet. Muuten verottaja lunastaa vanhan volkkarin ja avaimet, ja siitä kärsii koko kansakunta. Ikävissä tapauksissa joudumme turvautumaan pelkkään muistimme, mutta se ei taas sen päde oikeudessa. Suomen puolustuskykyä kehitetään ja pidetään yllä käyttämällä hyväksi kansainvälistä viranomaisyhteistyötä ja laajalaista hallintaa uhka-alueiden kriisin hallintaan. Lissabonissa sovittiin jotain, minkä vuoksi kaikki EU-maat taistelevat nyt rintarinnan hyökäten perussopimuksia vastaan. Kuulevatko korvani sahauksen ääniä? Kuinka paljon maksaa? Vaikka tarkka jatkeella, missä niitä rikotaan. Älä! Niitä ei! Pahasta, vaan saatetaan ne kiusaukseen. Suurimmat uhat Suomea vastaan ovat muuttumassa. Siksi vaan erityisen tärkeää kuunnella ystävyysmaiden radioliikennettä enemmän kuin vihollisten, sillä koskaan ei voi tietää, onko kaiken... Tähänkin oli muistaakseni taitopiste saatavissa. Tää helpottuu. Tähän töykeä vaikea nykyään. Vastustaa. Kun vedotaan yleiseen turvallisuuteen, ei nyt puhuta autojen ominaisuuksista, vaan sellaisista kokonaisuuksista, mitkä koskettavat meitä kaikkia, jokaista meistä ja meidän jokamiehen oikeuksiamme. Oma maa mansikka, sen sieltä saa poimia. Muu maa musta herukka, siitä saa muuten hyvää mehua, mutta meiltä ei armoa viholliselle heru. Asenne on yksi tärkeimmistä voimavaroistamme kansakuntana. Suomen sisu, sanotaan, on ehkä kaikkein paras pastilli. Etenkin laulajat tykkäävät siitä, kun se ei hajota kurkkua samalla tapaa kuin esimerkiksi äänihuulet puuduttavat yskän pastillit. Silloin metsäkin vastaa, kun sinne huutaa. Paitsi jos on ääni kateissa, silloin metsä ei vastaa mitään. Mutta metsissä on Suomen puolustusasema taistelullinen etu. Ei kukaan jaksa tuommoisten rämeikköjen läpi mönkiä, edes tankella tahi mönkkäreillä. Lapin kautta on aivan turha lähteä Suomea valloittamaan. Siellä on liikaa marjastajia ja luonto, joka voi tappaa. Seuraavassa skenaariossa teidän pitää pohtia, kuinka puratte tielle tippuneen lentopommin osiin ja myytte sen parhaalla hinnalla nettihuutokaupassa. Myydäänkö ne ruotsalaisille, virolaisille, norjalaisille, venäläisille vaiko amerikkalaisille? Parhaat hinnat tarkoittaa parasta mahdollista rahallista korvausta puolustusvoimille, ja sillä rahalla me taas ostetaan lisää kalliita hävittäjiä. Ilmavoimien on operoitava jatkossa koko Suomen alueella, ei pelkästään idässä ja etelässä. Etenkin Ruotsista ja Norjasta on tulossa selkeitä viestejä siitä, että heidän kehityksessä ilmavoimien mahtimaina on kasvamassa. Miten siis aloitatte myynti? Herätys! Millä taajuudella Radio Vanaja soi? Herätys! Mikä se oli? 96.4. Kyllä, mutta ainoastaan ori. Jatketaan saran torselaimella pimeään verkkoon, vai menettekö Uumajan pimeiltä kuilta nuuskatrokareiden viereen osia kaupittelemaan? Haaparantaan ei enää kannata lähteä, sillä se on jo koluttu läpi, eikä kujilla löydy enää yhtään tilaa uusille aloitteleville salakuljettajille. Lisäksi poliisin merkitys korostuu virkavallan ansiokkaana heiluttelijana, kun he ennakoivan tekstinsyöttössä kanssa ottavat kiinni maanpuolustustahdottomia karkureita. Yhteistyö poliisin, palokunnan sekä huumedealerien kanssa on välttämätöntä, jos halutaan vahvistaa suomalaisten maanpuolustusmentaliteettia. Ei ole olemassa sellaista tulipaloa, mitä pieni annos kokaiinia ei sammuttaisi. Yhteistyöllä ja virka-apua antamalla saisimme varmasti lisää vapaaehtoisia palvelukseen niin poikkeusoloissa kuin normaalin ylläpidon ja huoltokatkojen aikana. Jaahas, jaahas, mitäs täällä tehdään? Eikö intellektuaali luenta kiinnosta? Tylsistyykö sotilas, kun ei pääse ampumaan rynkyllä? Mitä helvettiä? Vai että muistiinpanoja! Sanokaapa sitten, mikä on Suomen tärkein strateginen kumppani rauhan aikana? EU vai NATO, jompikumpi varmaankin. Vastaus!
tulokas nönnönnö! Teidän pitää kyllä mennä tarkastamaan pääkoppanne varuskuntasairaalassa. Taidatte olla hieman sekaisin. Ensi kerralla rankaisen nukkumisesta vielä enemmän. Herätys! Jaha. Orko mun penteleet tarinan päivitetty. Aha. On mukavat. Mut mä en edes sammunut. Miksi jouditko muuten stondaa tänne? Mä en edes nukahtanut, mutta tosta tuli heti rankku. Ihmeen roskaa. En tykkää. 3 tuntia! Varustus! Marsti varustus! Ja. Marsi varustus, pase hyvin. Joo. Voidaan näitä vähän purkaa kaappiin, kun ei tarvita enää. Noin. Sitten oli 3 tuntia aikaa, eikö se niin sanonut? Taisi sanoa joo. Pitäisikö meidän käydä vähän sotkus pelaamassa, kun tässä aikaa on. Käydä vähän kipsuttaa kattoon, että tulisiko ylimääräisiä markkoja. Kuitenkin tietääkseni meillä on markkoja on 66.9. Pankaa vaan muistiin, katsotaan kuin meidän käy. Saadaanko me plussaa vai meneekö tänä päivänä sitten miinuksille? En tiedä kyllä yhtään, mihin me voitaisiin sitä rahaa enää käyttää, koska meillä nyt on kello. Sitä mä niinku himoitsin tuossa aikaisemmin ja nyt se on saatu, niin periaatteessa ei ole enää mitään akuuttia tarvetta. Totta kai se Tommy Hilfiger nyt haluaisi, mutta mä tiedän, tekeekö sille nyt oikeasti enää yhtään mitään, että onko se sen parempi. Hei kun hetkinen, siinä on se herätystoiminto. Avaakohan se jotain? Ei, miksi sulla on muuten lapaset? Ei kun niin onkin, aivan ne tuli muuten päivityksessä. Totta tosiaan. Kilinkilin. Tänne tullut mitään uutta sitten. Pulakola. Hieno. Ei varmaan. Katsotaan, onko meillä tuuria yhtään mukana. Kauhea kun liikkuu nopeasti. Oho. Kaikki menee tuonne. Ei tietenkään haittaa, koska se on aina kotiin, mutta... Oh. Ei! Oho. No. Nyt loputkin tuohon samaan kohtaan, kyllä. Oi, kun meni liian. Meillä oli 6. Oho, me saatiin melkein 20 herkkua. Nice. Mitäs meillä... Oho. Missäs tota noin... Mitäs tota noin... Pauli testaa. Munkki. Rusinat. Mietin mitä kaikkea sille voisi niinku antaa. Pitäisikö sille ostaa sit niinku... Pitäisikö sille ostaa kuppi kahvia? Essuu. Särmäri. Ja jotain tommosia. Katsotaan. Kyllä meillä on raha 6-3. Oho. Pyydän sitekin. Fyysinen kunto laskee aika rajusti. Joo, nyt meillä on aika paljon kaikkea annettavaa. Missä itse Paulista seikkailee? Mitä vias? Chilla veli, on vitu hyvä keli. Miten menee, bro? Miten menee, bro? Joo, etin tässä Paulin käsi jostain. Kahtota, jos sille tyrkkää noita asioita, niin saadaanko me tuota auki lisää. Kello on tulossa 2 kovaa vauhtia ja meidän mielenterveys hieman kärsi, koska tota noin... Niin...
takia se kärsi. Niin vastattiin pari kertaa väärin, kun me nukahdettiin tunnilla ja sitten käytettiin noita... Ei kun niin, sitten ei mielenterveys laskenut, kun toi kuntoisuus vedeltiin sisupastille. Tai mitä nyt ikinä olivatkaan. Joo, etsitään se Elovena käsi jostain. Tyrkitään sille asioita, katsotaan kuin tapahtuu, jos tapahtuu. Ailas täällä seisoskelee. Missä ei, oliko se tähän nelostunut? Ei. Tosessa. Ei, täällä on missään ketä. Eli se on sit tuolla ylhäällä. Aha, no siinähän se. Aha. Todella hyvää, ei ehkä kuitenkaan sellaista, mitä itse ostaisin, vaan mitä se menee. Onko täällä pyöri? Uusko. Tää on vähän ikävä, kun toi on tuolla. No. Ei vois minkään. Kutellaan siellä aikaa. Ai niin, olisi voinut kyllä periaatteessa... Periaatteessa olisi voinut tietysti... ...kedä salillakin, mutta no, olkoon. Ei, missä? Vieläkö se jumittaa tehnyttää tuolla? Ei. Okei, onko se nyt mennyt tänne ylös? Oh. Todella hyvää. Ei todellakaan ole mun juttu. Mä en tykkää salmiakista. Aha. Mä todella toivon, että tämä on hyvä. Ei todellakaan oo mun juttu. Harmi. Nää on sun juttu. Aivan mahdottoman hyvä tuoksu tulee. Ai piereskelystä. No noin. Entä se maa? Toimii. Nähdään taas. Nähdään taas. Sille ei voinut antaa särmäriä. Se kahvi. En mä sitä käyttänyt. Mitä? Mitä se kello on tähän aikaan? No. Sille muka voi antaa tota noin... kahvia. Näist vissi. Saapumisen serään. Ei kotiudu koskaan. He jotka on valomiekkoihin. Mitäs mieltä mä oon tästä? Hauska läpi. Kirkkoveneitä ja beeniksi. Toveruutta nousi, jee. Missä sä Pauli nyt katot? Mä olisin haluan antaa sieltä ton kahvin. Ei sit vissiinkään anneta. Nyt sitten, kun se kello... Hetkinen, kello on vasta tullut 4 itse asiassa, aivan. Eihän se on varmaan lähde mailakaan vielä. Kaikki on nyt juoksistelintelee, mutta eipä se kuitenkaan sitten... Mihin helvettiin se katossa pallo? No, ei voi minkään. 10 minuutti! Ja pitää... Jaa, mun kello vissiin näytti väärin, tai sit mä vaan luin sitä väärin. No niin! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta! Mitäs sitten? Päivälin, aha. Neljonoon! Järjestö! Tahdissaan! Hei! Mars! Jos mä muka käytin ne. Mulla ei ole kaivasti käyty. Okei, no sitten tassu. Ja siinä sen kummentaa.
Taku, tiku, taku, iines ja aku! Joo, ei täällä 16 tonne riittää vieläkään. Mihinkään pisteisiin siis sille erikseen. Osasto! Seis! Seis! Joo. Niin hetkinen, meillä on tää päivä rupeaa olla sitten burkissa, koska aina tässä on näin kuin tää päivällinen. Sen jälkeen saa rupeaa menee nukkuu tyyli ilta jutut. Nelijonoon! Aha, saatiin muuta taitoa. Järjest! Mukavaa. Joo, ei sit varmaan ollut tähän päivään enää. Mitä? No. Palvelus on päättynyt. Seuraavaksi alkaa hiljaisuus. Joo. Joo, no ei kai siinä. Otetaan päivä 18 käyntiä sitten ensi jaksoon. Ja minä kiitän ja kuittaa. Tää oli nyt vähän tämmönen kertauspäivä. Käytiin läpi. Herätys! Sana. Se oli hyvä. Mä tykkäsin siitä. Mut hei, tossa osiossa niin voi laittaa kommentteja sen yläpuolella descriptioniin. Siitä löytyy linkit kaikkiin sosiaalisiin medioihin, eli Discordi, Instagram ja Twitchi. Twitchiin sunnuntaisin koitan aina striimata farmia, ainakin toistaiseksi. Ollaan No Man's Landia aloitettu, niin sinne voi tulla kattelee dreambuildingia, jos saadaan joskus semmonen aikaiseksi ja chilleen. Ja muutenkin saa tulla sanomaan moi ihan mihin vaan noihin sosiaalisiin medioihin. Nyt minä kiitän ja kuittaan ja nähdään ensi videossa. Nyt se on kiitos ja moi.